Siis tää kaikki valkoinenhan tässä ympärillä on jäätikköä. On se hienoa. No niin, täällä ollaan Adventures lähdössä pohjoiseen. Kiitos. Tästä hyvästä sponsorista. Näette kohta tän, mitä me ollaan saatu. Tuomas, mitä me tehdään täällä? Olemme tauolla odottamassa lounasta. Mikä on ajanut sinut näihin leikkeihin mukaan? Ei näin haastattelu. Olemme täällä kauniissa auringonpaisissa viettämässä iloista taukoa. Tuossa Rotko vetää juuri vettä naamaansa ja me tässä pitää tätä kameran jalustaa tässä näin kiinni, kun sinä kuvaat minua. Hieno reissu. Ollaan nyt toisen päivän lounasta lähestymässä tässä ja tunnelmat on aika aurinkoiset. Sää on mitä mahtavin ja ei kyllä voisi paljon parempaa olla nää. Vähän siltaa ja vähän koskea ja hienoa seuraa. Poistetaan muonavaa vuodesta. Miksi? Kaikki sillalta tippuneet. Ymmärrän. Huonosti ihan siinä. Täällä pelkää, kyllä sudet sen sieltä syö. Markus, minkä takia sä lähdet mukaan vaellukselle? Ei siis tietenkin pitää hauskaa ja nauttia hyvistä maisemista ja hyvästä ruoasta. Onko tää vastannut sun odotuksia tää reissu? Joo, tää on jopa ylittänyt, että loistunut sä et ollut maisemat on ollut jopa vielä paremmat, mitä ekaksi ajattelin. Nyt ollaan kolmas päivä, eikö tää kolmas päivä? Jossain täällä Kebnekaisen lähimaastossa. Aivan vietävä sumu. Tuomas jää jonnekin tonne taakse. Vänskä menee edellä ja on tää aika makeeta. Oikealla näkyy valtava jäätikkö sumun peitossa. Mikka, sä oot jossain täällä Norjan tuntureilla. Mitä on tapahtunut? Me ollaan kavuttu tänne nyt toista tuntia. Ei oo mitään hajua, missä me ollaan tällä lentäjällä. Roba vituttaa. Aleksi laittaa tää hanskoja päälle. Mulla on vitumainen nuha ja kyllä muakin vituttaa. Kaiken tän päälle Oliver vaan hekottelee. Lunta tuu. Kattokaa nyt maisemia, täällä on aivan No niin, ollaan täällä melkein huipulla, nyt mitkä fiilikset? No täällä ollaan, ei tää oikein miltään tunnu. Mutta täällä me ollaan.
Tällaista täällä on. Siellä ne pojat menee. Kuvaile vähän, että mitkä on fiilikset tässä kohtaa, kun pääsit tänne tonoin kadulle, mutta tonoin kiviselle tasangalle. Ne on kyllä voittaja olo, mutta kyllä se kysy miestä, että nyt on kyllä vähän puhki, että katsotaan noin laskeutumiset tosta, niin voi olla vähän työläitä. Erittäin hyvä, pelkkä niin kuin hyvä fiilis jatkuu. Pari R-päätä päästä sylämäis, mutta sen arvos. Välillä nähtiin Sauronin silmääkin vähän se vilkuilemeet sieltä, mutta nyt me ollaan laskeuduttu ja maata näkyvissä, asutusta ja pelastusta. No niin, herra Kartturi, ollaanko nyt oikealla? No kyllä, tuolla. Mennään tonne alueen. Hyvä ratkaisu! Mitä me tehtäisiin? Miltä se vesi nyt maistuu? Maistuu aivan helvetin hyvältä. Kyllä me oltiin tossa 8 tuntia ilman vettä ja meinattiin niinku Allukin meinasi pökertyä tänne ylös ja vittu, nyt kyllä tuntuu. Tai minä meinasin pökertyä? Kyllä, meinasit pökertyä pari kertaa, mä näin sen heitit siellä kuperkeikkaan. No, kyllä se on ihan fakta, että bensaa pitää saada koneeseen, ei se kulje mun. Tästä tää nyt on. Lipitetään. Kyllä. Moro. Mitkä on fiilikset? Tultiin eilen illalla vähän myöhään leiriin ja oikeastaan myöskin aika paljon siitä lähdestä. Ja ollaan varmaan noin 3 varttia noit muut jäljessä. Italian pataa juustolla. Pitäisi olla tää mainoskoppi tässä jossain kohtaa. Täällä on meidän sponsori, Pulse Energy. Pitää jossain kohtaa silleen. No niin, toisiksi viimeinen vaalipäivä menossa. Onko tää jännää kerrottavaa meille? Jalkoihin muodostuu aika mieltä lämmittävä rakko, mutta maisemat korvaa ehkä kaiken koetun kärsimyksen. Kerrotaan muuta jännää. Me ollaan vaeltamassa täällä Kebnekaisella. Justiin huiputettiin Kebnekaise tuossa 15 minuuttia sitten. Ja Oliverilla tosiaan on jalka paketissa, mutta silti kiipes ylös asti ja pariksen marjojen voimalla pääs myös alas. Homma selkeä. K-syysvaellukset kokkikoulun menossa. Noin! Tää oli jallu liekki. Et sä nää? Okei, sori, mä tulkitsin väärin hei. Ai et. Oi. Tom Prima.